Me keksittiin Annukalle hyvä idea, mitä sen pitää ostaa. Eli siis Smoothin tuote, joka maksaa 10 €. Mä olin, että totta kai sopii. Mennään ostamaan. Tässä ei tule mitään ongelmaa. Noniin. Onks teillä enää jäljellä Smoothin tuotteita? Kaikki? Joo. Aivan kaikki? Joo, kaikki. Verkossa jo tänään samalla tarjouksella. Ne on kaikki loppuun myytyjä. Mä tiesin tän, sen takia mä suostuin. Joku uusi. Saaks toivoa? Mulla olisi niinku nälkä. Sopisiko joku ruoka? Eikö se pitää olla tuote? Nyt se pitää olla tuote. Täällä on kato. Joo, mulla on jo harja. Ei tarvii. Taas jotain muuta. Hiuksille tarttisiko jotain hoitojuttua? Mulla on niin hampsuu nää. Onko tällainen hiustuote? En mä mitään tollasia käytä. Teetkö? Ei oo mitään, mulla on mitään muotoilujuttuja. Niin. Noni Annukka, teepä se. Noni, kortti esiin. Joo. Kyllä sä saat sen ostettua. Joo, kyllä mä yritän. Ei oo nyt paha, kun se on 5. Kyllä sä saat sen ostettua. Otaks nää 2? Jos meinaat blondina pysyy, niin mä olla kuulla. On täällä niinku 2. Ei varmaan ole. Joo. Sitten harmittele kotona. Tehty, hyvä. Mut hei, säkin kun sä näit tuolla kannalta laatikot, sä harvittelet, että myy niitä viin. Hyvin sä kyllä pelata tärkeimmin.